Terve! Se jäi vielä keväällä tähän Fiattiin ne öljyt vaihtamatta, niin vaihdetaanpas nyt. On kyllä hyvä keli. Ei pitäisi valittaa, mutta tuntuu, että nyt on tos liian kuuma. Alkukesä oli niin kylmä ja ensi viikolle on luvannut jo ihan auringonpaistetta oikeesti. 25 astetta, huikaa. Katsotaanpas tämä Fiatin öljytilanne nyt. Onko vuoden aikana, viime toukokuussa vaihoin, niin onko vuoden aikana hävittänyt hirveästi öljyä? En ole nimittäin lisännyt ollenkaan. Kyllä minä talvella sitä seurailin, kun linkosi, niin ei ainakaan silloin ollut hävinnyt. 48 tuntia on tullut vähän reiluun vuoteen nyt tähän tuntiin. Mutta kyllä ne hyvä on kerran vuoteen vaihtaa. Sitä jos ei nyt vaihe ja sitten ensi keväänä mietti, että no vaihonkohan minä ne viime keväänä, ehkä minä ne vaihon, no ehkä minä nyt en niitä sitten vaihon. Ne jäpi äkkiä sitten vaihtamatta. Mutta kerran vuossa vaihetta oli tunnit mitä oli, vaikka 1 tunti niin vaihetta öljy. Tulloohan sinne vähän kosteutta ja nokkeja ja semmoista sinne sekkaan. Mutta katsotaanpas nyt ne öljyt, onko hävinnyt. Tässä on vähän työlämpi tämä öljynvaihto kun tuossa tauvetissa, kun tässä pitää irrottaa molemmat nämä sivupellit. Sitten tuo piellyspelti tuolta. Ja kuorma on tietysti nostettava ylös, että sopii nämä edes kunnolla irti. Sitten tämä kuorma on tietysti vähän tässä öljyn suodattimen eessä aavistuksen. Ja sitten tuo kuorma mentuu yhdystanko pitää vielä irrottaa. Eiköhän sitä selvitä. Toivottavasti jos löydetään se öljytikku tältä käsikopelolla. Mikäs tämä on? Ei ole tuo. Tuo on joku ihme lirpuke, mutta ei se ole se tuossa. Joo. Tottapas. Kyllä. En tiedä näkyykö sinne, mutta se on ihan se maksimimerkissä. Ja ei ole pahasti edes. Ei ollut ihan mustat öljyt. Enkä ole tosissaan lisännyt kertoakaan tässä öljyvahan aikana. Ei pidä mennä kehuun. Ei pidä mennä kehuun, ellei ehkä ihmiset sitä pirettä. Minä voin yhden hyvän esimerkin tuossa kertoa sitä kehumisesta. En tiedä, en ole varmaan kertonutkaan. Niin. Minähän kävin silmäleikkauksessa vuonna, olikohan 2001. Kuopiossa Medilaaserilla leikkasivat molemmat silmät. Se oli aika, en tiedä oliko uusi juttu silloin, mutta en ainakaan tuntenut ketään, kuka olisi käynyt. Nuorena poikana menin sinne. Mulla oli aika vahvat lasit. Siihen aikaan se oli joku 5000 markkoa per silmä maksu se leikkaus. Mutta oli se arvosta kyllä, oli hyvä. Kyllähän siinä viikko meni siinä toipussa. Nykyään se on seuraavana päivänä ja kuvan töihin, mutta tuossa piti viikko. Viikko meni ainakin toipuessa ja sitten oliko puoli vuotta. Piti aurinkolasia aina ulkona. Satota paista, niin aurinkolasit pihää, että ei saa UV-säteilyä mennä silmiin. Niin tässä joku vuosi takaperin sitten kävin silmänlääkärillä. En muista minkä takia. Varmaan sen takia, kun en ollut käynyt varmaan sen leikkauksen jälkeen juuri, vaikka siinäkin niitä kontrollikäyntiä olisi ollut, mutta minä arvelin silloin nuorena poikana, että kyllä ei tarvitse semmoisia. Ne on ihan rahastusta. Silmänlääkäri meni kehumaan, että onpa hyvänä pysynyt, että 2001 leikattu nämä ja nämä on melkein entiselleen tämä sinun näköisyyttä. Että pikkusen on tullut taittovirhettä tuon toiseen silmään. Sen kun meni sanomaan, niin on muuten lähtenyt sen jälkeen näköhuonone. Se ikänäköisin, niinhän se sanoi, niinhän ne sanoo sillä leikkauksessakin silloin se lääkäri, että vanhempana sitten lukulla siitä tarvitse, ikänäköhän se tullut, mutta heti kun meni kehumaan se silmänlääkäri silloin muutama vuosi sitten, niin se on ollut yhtä alamäkkeä tämän näön kanssa sen jälkeen. Ei oikeasti pidä mennä kehumaan mitään. Ei, siinä on joku taika siinä. Silloin kyllä pillot kaikki. Tehdäänpäs nyt silleen, että minä vien tuon Fiatin tuonne vähän etemmäksi raksuttamaan, siinä öljyt lämpii. Niin sillä aikaa tutkittaan tämä Fiatin mukana tullut tämmönen huolto, tai tämä ohje, mikä tämä on, tämmönen kansio, missä on ohjekirjat ja muut tämmöiset. Tutkittaan mitä lippulappuja teiltä löytyy. Katsotaan.
No, on aina mukava, kun vanhan traktorin mukana pysyy kaikki alkuperäiset tämmöiset ohjekirjat ja muut lippulippuset mukana. Niin, ketä ei tämä kiinnosta, niin minä laitan tuohon kohti aikamerkin, niin hyppää sinne, niin sinä aloitettaisiin itse öljynvaihto. Tehdäänkö niin? Niin katsotaan, mitä teiltä löytyy. Nuokki kiinnostaa, kun minä en muista, onko tutkinut kaikki. Jos on, niin en muista, mitä kaikkea teillä on. Minäpäs pien tuon Fiatin nyt lämpimään. Joo, sielläpä se taustalla nyt Iveco hyrskyttää. Ei anneta sen nyt häiritä. Aloitetaanpa vaikka tästä taskusta, mitä kaikkea teiltä löytyy. Takuukirja. Milläköhän tuossa olisi takku voimassa? Joo, katsotaanpas. Tässä näkyy tuo, en tiedä, minä nyt peitän ton nimen, niin en ja tätä kukaan tämä ostanut. Tuossa näkyy niin kun osoite. Minähän tuo osoiteen katoin Google Mapsista ja siellä näkyy vielä sen tilan nimi, niin minä laittoin sinne viestiä WhatsAppilla. Kuvaan tuosta Fiatista ja kysyin, että onko tuttu vehe. Sinne ei ole kuin 40 kilometriä tästä tuonne Fiatin alkuperäiseen kotiin. Niin ei ole kauas Fiat mennyt maailmaan. En tiedä sitten missä kaikkialla sen kiertänyt. Joensuussa on ainakin käynyt. Takuuhuolto 36 tuntia ollut ja tästä on jotakin sivujakin revitty jo poikki. T. Hämäläinen on suorittanut tarkastuksen. Takuuhuolto. Mites kaikkea tähän on kuullut? Venttiilien säättö, sylinterin kannen pulttien kiristys, 160-180 malleihin, kytkimen toiminta, koeajo, yleisvoitelu, onhan siihen kuulunut vaikka mitä. Sitten on 470 tuntia niin on ollut tuossa toinen takkuuhuolto. Siinä on tuossa kiristelty kannenpulttia ja venttiilien säättö ja koeajo 15 minuuttia korkealla moottorin kierrosluvuilla. Fiatithan tykkää kierroksista. Joo, semmonenpa se on toinen takuuhuolto. Katsotaanpa sitten mitä löytyy. Dear customer, when you read this letter, the Fiat Agri family will have gained another friend. Elikkä nyt ollaan ystäviä tämän Fiat Agri. Harmiko se ei tai ennen nykyään olla. Niinkö se New Hollandiksi ja New Hollandi meni sitten minnekä, niin en tiedä mitenkä ne on muuttunut sitten. Tämmönen kirje ja siellä on kuule allekirjoitus tältä maailman Worldwide Sales Director, maailmankuulu myyntijohtaja on tämä Vittorio Di Iorio. Vittorio Di Ioriolle terveiset, jos katot, niin siellä on kuule. Ollaan nyt ystäviä. Many thanks for choosing Fiat Agri. Siinä on kyllä hyvä valinnan tehnyt tämä herrashenkilö, joka tämä on ostanut. Tuossa sanotaan tuo Veijo, sanotaan tuo etunimi. Veijo on tehnyt kyllä hyvän valinnan, kun on Fiatin uutena ostanut. Ja Outokumpu on tosissaan se alkuperäinen kotiosoite ollut täällä. Onko tämä niin kuin Joensuusta ostettu? Tuossa lukko aika ja paikka niin on Joensuu. 18.12.80, olisiko tuo 7, kyllä. Joulukuussa ostettu. Sitten on tämmönen. On kyllä mukava, kun on säilynyt nämä kaikki tässä mukaan. Kyllä. Ja kaikki on suomenkielisiä nämä tämmöiset. Näitä ei pidä kyllä hävittää, eikä likkoilla, eikä tuhota. Laittan tuosta lähikuva, jos jotakin kiinnostaa, niin koittakaa laittaa pauselle ja voitte sitten tutkiskella sitä videolta, että mitä teillä lukko.
Joo. No tuossapa on kato hyvä. Täyttömäärät. Moottori, suotiminen. 10,5 litraa menee moottoriöljyä tää. Aika paljon. Olikohan 7,4 tuohon taavettiin. Joo. Tämmönen. Sitten on. No, tämä on joku tämmönen tarra varmaan, minkä olisi voinut liimata johonkin ikkunaan, niin näkyis nämä. Onko tässä niinku nopeudet ja en tiedä miten nämä jotenkin varmaan liittyy vaihteistoon ja nopeasti. Sitten on tietysti ohjekirja, koska tämäkin suomenkielinen. Tämä ei ole kyllä suomenkielinen, tai englanninkielinen. Joo, tämmönen. Ei ruveta tätä nyt lukemaan tässä, mutta tämmönen. Siinä oli yksi tasku katsottu. Nyt pakataanpas nämä nätisti takaisin sinne taskuun ennen kuin häviää tai likkaantuu. Tämä on tärkeitä jästeitä. Vaikka tuskin tulloo ikinä myytyä tuota Fiatia ennen. Kyllä se tulloo hauttaa sitten mukaan. Aha. Onko tiellä nyt sitten suomenkielinen ohjekirja? Katoppas. Operators Manual. Ei kun tämäkin on englanninkielinen. Mikäs tämä oli tämä äskeinen manuaali sitten, mitä me katsottiin? Tämä. Mikä tämä onkaan sitten? Supplementu Operators Manual. Mitä se tarkoittaa? Mikä ero näillä on? Onko tämä niin vähän niin kuin korjaus kautta huolto? No ei tämä ehkä korjaus, mutta niin kuin huolto-opas ja tämä on sitten semmonen käyttöopas. Niin varmaan on, kyllä. Niin minä veikkoisin. Veikattaan silleen. Tämäkin on englanninkielinen kokonaisuudessa. Täältä löytyy sähkökaaviot ja vaikka mitä. Tämä pitäisi ajatuksen kanssa lukea. Sitten, tämä on hyvä. Katokkepa tätä. Täällä on varovainen ettere. Tämmönen. Tässä on niin kaikki huollot näytetty, että mitä pitäisi tehdä milläkin tuntimäärällä aina. Tämmönen iso tämmönen. Ei tämä mahu tähän kameraan. Ja tämä on suomenkielinen. Siellä on niinku yllällä lukko, että päivittäin suoritettavat toimenpiteet. Sitten on toimenpiteet, joka on 50 käyttötunnin jälkeen. No nythän siinä on 50 tuntia aika lähelle. Niin. Voitele 6 voitelukohtaa tuossa nostolaitteessa. Ensimmäinen polttoainesuodatin. Tyhjennä suodatin joka viikko löysäämällä pohjaruuvia 3-4 kierrosta ja pumppaamalla siirtopumpun vivusta. No enpä oo kertonkaan sitä tehnyt. Tekeekö muut silleen sitten joka viikko tyhjentää tuon ensimmäisen suodattimen. Sitten on voitelua ja etuakselin tappi. Se pitäisi niinku 50 käyttötunnin välein. No sehän me talvella rasvattiin. Sitten on 200 tunnin. 200 tuntia on tässä tuo öljynvaihtoväli. Ja sitten on tuo öljykylpy ilman suodatin ja sitten on tuo ensimmäinen polttoainesuodatin, niin se pitäisi vaihtaa sitten. Sitten on 400 tuntia, 800 tuntia ja 1600 tuntia. Elikkä etupyörien vetopyöräisten öljy. 1600 tuntia. No sitä ei, jos mulla on tullut 50 tuntia, jos tulisi vuoteen, 2 vuoteen 116, 32 vuotta menisi, että tulisi 1600 tuntia. Sitten pitää vaihtaa tämä
etupyörin tuo öljy. Minä olen sen kyllä kerran jo vaihtanut, niin ei tarvinnut ihan heti sitä murehtia. Kyllä. Sitten tiellä on näitä täyttömääriä kanssa. Moottori 11,7 litraa ja minkälaista moniaste mineraaliöljyä, dieselmoottori. Laatuvaatimukset on siinä. Kyllä. Siellä on tämmöstä. On hyvä. Mä on kyllä kiva kun on säilynyt. Eipä sillä muuta ollutkaan. Mitteipäs muuta siellä nyt olisi tarvinnut olla. Tähän vihko kiinni. Ruvettaa öljyn vaihto. Öljynähän meillä toimii tämä sama kuin Taavetissa. Delvakki 1540. Taisin viimeksi laittaa, mulla on yksi täyspönttö tuolla sitä Legendia ja tämä on modernia, mutta ei kai siinä ole mitään muuta eroa, kun tässä on joku lisäaineistus sitten vaan erilainen. Minusta näitä pystyy sekoittamaankin, sitä Legendia ja modernia ei ole mitään väliä näissä vanhoissa vehkeissä. Sanokee sieltä, jos ootte eri mieltä. Sitten on tietysti suodatin. Tämmönen Engine Oil Filter. Ja tämmösen ostin nyt Motonetista, kun kävin. On hyvä. Tässä nyt näkyy tämä täyttömäärä selvästi 5 litraa, eli se on reilu 2 tämmöstä pönttöä laittaa sitä öljyä. Mä taidan käydä kyllä, riittääköhän? Suottaa se kyllä just riittetty. Niin tämä on hyvä, kun tässä on korkki molemmissa päissä. Ne on aikaisemmin kuotanut tämmöisellä 3 litran kannulla. Tää on aina täynnä kaiken maailman kärpäsiä ja itikoita ja muuta roskaa. Tässä pitäisi aina joku rätti olla tässä piellä. Ja sitten tästä ei näe läpi tämä täyttömäärä. Tosi huonosti näkyy. Niin. Tässä olisi tämmönen vielä vähän pienempi. Tämmönen samanlainen. Kokeillaanpas nyt ensi kertaa tätä, miten tämä toimii. Ja katsotte, jos suottaisi tällä suodatin avaimella auki se suodatti. Riippuu vähän miten se on se kuormoja siinä eessä tuossa. Mut semmonen oli se vihko. Lappulippuset on nyt katottu, niin käydäänpä se Fiatti nyt tähän, jospa se olisi Iveco sen verran lämmennyt, että se antaisi meille vanhat öljyt ulos ja laitetaan sitten uudet sisään. Ensin otetaan nämä sivupellit, nämähän lähtee tästä ihan nostamalla. Ihan ensin otetaan tämä yhdystanko tästä näin. No vaan tossa välissä, kun tämä kuormoja on tässä eessä. Ui. Näin. Ja samaa toiselle puolelle. Joo, nytpä siitä olisi otettu pellit poikki. Jäähdytysnestettä pitää ainakin vähän lisätä ja siellähän se Iveco piileskelee. Siinä on tosissaan se moottoriöljyn täyttökorkki, mutta kertokehan viisaat, että onko tuokin sitten moottoriöljyn täyttökorkki, näkyykö sitä sinne? Tässä tämä.
Mikä korkki se tämä on? No, tämä on kyllä niin hankalassa paikassa tuon kuormoijan takia, että siitä ei oikein saa lisätty. Enkä minä uskalla sitä lisätä, kun en ole varma, että mikä se on, mutta mikä muukkaus se voisi olla, kun tehostimen öljythän on tuossa purkissa, niin eihän tässä nyt muita öljyjä pitäisi olla. Miksi tässä on 2 noita öljyntäyttökorkkeja, öljyntäyttöaukkoja? Kertokke viisaammat, miksi? Miksi näin? Tiellähän meillä on sitten tuo suodatin. Tästä saisi, jos olisi semmonen pumppu, semmonen mutka, niin varmaan tuosta piellispellin alta täytettyä, mutta kun koettaa tulla kannulla, niin pitää ottaa pois. Joo. Ja tietysti jos oikein viisas on, niin laittaa ihan ekana nuo vanhat öljyt valumaan sinne astiaan, ennen kuin rupeaa näitä aukomaan, niin kerkkii sillä aikaa vanhat öljyt valua pois. Ei sitä aina kaikkea tulla ajateltu, mutta valutetaanpa ne nyt. Joo, normaalisti minä olen irrottanut tämän Cardani suojan tästä, mutta tähän on joku edellinen omistaja tehnyt tämmösen loveen, että tämä saisi vaihettua ilman sitä irrotusta. Niin se jonkun verran jouvuttaisi. Niin kokeillaanpas, minkälainen sotku minun suohaan aikaiseksi, jos ei irrotetakaan Cardani suoja, että valuisiko se sitä ohi eikä mene sinne sisään. Toivottavasti mitenkä tiukossa tämä on. 2.2 on tämä öljyropu. Niin se sitä varmaan lähtee, en uskalla repäistä. Laitetaanpas tämä tähän kaveriksi. Näin. No. Onpas se nyt. Nyt kun ei suotas tiputettua tätä ton öljyn sekkaan tuosta tätä roppua. No mitenkä tämä ei pyöri nyt? Olikohan tässä magneettia tässä Fiatin tässä öljyropussa? Näet, onko siinä metalli? Joo, hyvinhän se tulee sieltä. Oikein nätisti. Ei tässä ole magneettia tässä. Tässä on näköjään Oi Pertti! Joo, nytpä se on hyvin hiekkainen tämä. Tässä on aina joku pauhi laittaa tähän alle. Nyt ihan suoraan tuohon hiekkaan. Tapainen ilmalla putsata. Ei ole näköjään viimeksi ollut mulla tiivistettä, niin minä olen tämmöisen usitin laittanut tähän tiivistettiin. Hyvinhän tuo on pitänyt, kun ei ollut se öljy hävinnyt siltä, kun katsottiin. Joo, sotskos mä tämä suodatin tätä irti. Näitä piti muistaakseni vähän tästä eestä ottaa poikki. Näin. Kyllähän se näppärä on tämä etukuorma ja monessa hommassa, mutta on se sitten vähän tiellä näissä huoltohommissakin. Näin. Ja nytten tuo laitetaan tuo. Kävisikö se mihinkä väliin? No, tuohonko se mennyt? Lähtisikö se siitä? Kyllä se siitä lähtee. Tämä on ollut kyllä ylivoimaisesti paras avain näihin öljysuodattimiin näissä 2 traktorissa. Muut ei oikein meinaa käy, mitä on kokeillut. Ihan tämmönen halpis MTX Motonetista ostettu. Sieltä ei pitäisi tulla muistaakseni hirveästi edes öljyä. Muistin vierin. No, ei siltä nyt paljon tullut. Pikkusen sieltä tuli. Pikkusen otetaan tuosta öljyä nyt kumihanskan pian ja pyöräytetään sitä tähän tiivisteeseen. Näin. Onko tämä sama eri merkkinen kuin viimeksi? Tämä on paljon matalampi nyt. Oil filteri.
Mitenköhän tämä on näin paljon? Julummet on paljon isompi tämä vanha suodatin. No, tämä on pienempi sitten. Ehkä et siinä. Helpompihan tämä on pois ottu, kun mahtuu nyt tuo ketju paremmin. Tuossa on ohjat. Öljyä, sitten purista, kieritä noin. Ja sitten kun on näin kieritetty, että sitä ei enemmän, niin siitä 3/4 kierros. Tarkoittaako, että 3/4 kierros vai pyöritä 3/4 kierrosta? No. Että tuo, sillä se siinä pysyy. Noin, hyvä. Nyt on hyvä. Sitten vähän paperilla puistetaan sitä. Näin. Ei laiteta vielä näitä suojia heti paikalle, niin nähdään, jos se ruppee sieltä jostain syystä valuumaan. Eiköhän se ruppe. Tuonne vähän laittaa räkliiniä, niin häviää nuo entiset öljyt. Nähdään sitten, jos nyt tulee uutta. Noin. Kyllä pysyy. Joo. On tämä kuormuja on kyllä huolella tässä eessä. Tätä öljyä koittaa vaihtaa. Tähän on tämmönen ratti varmaan laitettava, että se sopii. Edes puolet sattumaan tästä öljystä. Vaikka on tommonen pitkä kuotonokka, niin se ei silti satussa. Näin, nyt. Mutta nyt on hyvä tämä puteli, tämä kannu. Kun näkyy selvästi nuo asteikat, niin tästä voi nyt lasketellaan täältä. Sinne suoraan. Kastapas vähän tätä korkkia, niin sopii ilmoja tuli. No. Niin tosissaan taisi jäädä kesken se, kun sanoin, että otin yhteyttä siihen, minkä numeron löysin, ja laittoin tämän kuvan sitä. Laittoin kuvan tästä Fiatista siihen viestiä, että onko tuttu traktori, että vissiin teidän osoitteeseen on tämä uutena ostettu. Joku Veikko-niminen herrasmies on ostanut. Niin siltä vastasi se oli sen pojan poika. Tai anteeksi, en tiedä oliko tyttären poika vai pojan poika, mutta sanoi, että joo, se on hänen ukiraktori, että tuolla raktorilla hän on pienenä poikana opetellut ajaa. Että tuttu vehe oli. Mukava, kun ei ole tämä etemmäksi tuota karannut. Jos satut kahtomaan siellä, niin tuleehan käymään kahvilla, niin voit verestellä muistoja vanhan tutun Fiatin ratissa vielä. Joo, laitetaan vielä toinen 5 litraa ja sitten oliko se 1,7 litraa vielä siihen pian. Katsotaan tikusta, kun on toinen 5 lisää. Nää yllän teiltä ihan maapallon kamarata kuotamaan tätä öljyä. Näin. Ei tarvi kiippeillä. Eikä jos romahtaa nyt tämä kuorma, niin ei mene kuin käsiin. Ei jää pian tonne väliin. Tälle tullaan noin 70 hintaa tälle öljynvaihdolle. Suodattin ja öljyt. Mitä minä laskeskelin.
Joo, kylläpä sillä jo hyvin tuo pinta näkyy. Se on tuossa M kohdalla nyt. Vielä sinne sopisi varmaan se. Pitäisikö sitä pyöräyttää? No en pyörätä kyllä nyt. Minä laitan sen 1,5 litraa vielä. 1,5 litraa laitan vielä ja sitten ajelen. Ja sitten lissään sen siihen maksimimerkkiin. Niin minä. Tämä taisi 15 € maksaa tämä kannumoto netissä. Näin. Ja se ei haittaa, vaikka sinne vähän öljyä jäisikin, kun on nuo korkit, niin se säilyy siellä kyllä. Sinne ei pääse mitkään roskat sitten. Joo, tämä muistuttaa vielä laittosta kiinni. Tätä jos ei nyt heti laita, niin se kyllä unohtuu. No. Joo, pyöräytetäänpäs nyt ja katsotte, että tuo öljynpainevalo saa. Kyllä. Kylläpä se on siinä ylämerkissä. Hyvä. Näin. Tämmönen oli öljynvaihto tähän Fiattiin. Pistäkäähän kanavata tilaukseen, jos ette ole vielä tilannut. Katsotaan mitä keksittää sitten seuraavilla videoilla tuossa. Minä laittelen nämä pellit kiinni ja lisää sitä jäähytysnestettä. Mulla loppuu ihan näillä näppäimillä akku tästä kamerasta, niin lopetetaan tämä nyt tähän hyvän sijaan aikana, ennen kuin mennään ihan höpöttelyksi. Joo, ei muuta kuin näkemiin. Kiitos, jos olitte mukana tänne loppuun asti. Ja pistäkäähän tykkäystä, kommenttia ja kanavata tilaukseen. Minä kiitän. Kiitos, hei.